Woodstock, suomeksi puuvarasto, eli puuvarastointipaikka, on ehkä kuuluisin 1960-luvun musiikkifestivaalista, hippifestivaalista. Mutta se ei ole suinkaan ainoa Woodstock-niminen paikka maapallolla. Tämä meidän Woodstock sijaitsee noin 45 kilometriä Townsvillen kaupungista Queenslandin osavaltiossa pohjoisessa Australiassa. Se me opittiin tuntemaan loppuvuodesta 2013, kun mietittiin vuokrasopimuksen jatkamista silloisessa omakotitalossa Townsvillen Douglasissa. Mä katselin netistä eri vaihtoehtoja. Halusin kauemmaksi kaupungista maaseudulle. Sieltä jostain nettisivustolta löytyi vuokrattavana oleva mökki Woodstockista. Mä en silloin paljon siitä tiennyt. No, oltiin me käyty Charters Towers-nimisessä kaupungissa, joka on sitten Woodstockista toiseen suuntaan. Eli oltiin me sitä tietä ajettu autolla. Sitten vielä sattui niin, että tavattiin jossain aasialaisten tapaamisessa nainen nimeltä Trissa. Hän kertoi asuvansa australialaisen miehen kanssa Woodstockissa siellä maaseudulla. Ja Trissahan on alun perin Singaporesta, eli se yhdisti häntä ja vaimoani Nancyä. Siinä epäröitiin ja jahkailtiin ja vierailtiin siellä Woodstockissa Trissan luona. Ja minä erityisesti Nancy vähän enemmän empi, koska hänelle se olisi merkinnyt 45 kilometrin autoajelua yhteen suuntaan aamulla ja toiset 45 kilometriä illalla takaisin. Pitkä työmatka. Tosin suora tie ja suht ruuhkaton. No, sitten me muutettiin sinne tammikuun puolessa välissä. Muutettiin sinne tammikuun puolivälissä 2014. Mulla ei ollut silloin vielä pysyvää oleskelulupaa eikä työlupaa. Sain ne sitten noin kuukauden kuluttua tuosta. Ja siinä mielessä maallemuutto oli virhe, että se hieman hidasti työn etsimistä ja laski motivaatiota. Mä perustin kyllä oman firman sinne IT-palveluja tietokoneen korjauksesta alkaen. Sille ei tainnut olla kuin pari asiakasta. Siellä oli todella mukavaa siellä maalla. Tilaa oli ympärillä runsaasti. Se on semmoinen mökki, joka kuuluu isompaan karjatilaan. Rakennettu vuonna 1908 silkkitammesta. Ja se oli toki remontoitu. Siihen oli isketty hirsi rakenteen päälle jotain queenslandiläinen. Se oli nostettu jalaksille, koska lähellä oleva joki tulvi aina sadekauden aikoin, melkein joka vuosi. Ja joskus ne tulvat olivat todella pahoja. Me asuttiin siellä yksi tulvakausi ja silloin vesi ei tullut pihalle saakka. Tai no, itse asiassa me asuttiin siellä kaksi tulvakautta. Jälkimmäisellä oli sitten kyllä tie poikki muutamia päiviä. Ja ensimmäinen oli todella ihana silloin, kun oltiin muutettu, niin siinä purossa oli paljon vettä, sinne pystyi uimaan. Mä kävin Bluey-koiran kanssa siellä uimassa. Sadekausi loppui ja alkoi kuivakausi ja se voi olla todella kuivaa silloin talvella, eli kesä-heinä-elokuussa 2014 oli todella kuivaa. Huhtikuun jälkeen ei ollut satanut kuin muutama pisara. Ja sitä kuivuutta jatkui sitten ihan sinne tammikuulle 2015 saakka, jolloin sitä vettä tulikin ihan enemmän kuin tarpeeksi. Sitten kun me muutettiin Cairnsiin mun työn perässä 2015 toukokuussa lopullisesti, niin olikin toisenlaiset kuviot elämässä. Muutettiin kaupungin lähiöön, semmoiseen hippimäiseen lähiöön Matrons Beachille, Cairnsiin. Mutta ikävä oli
Woodstockiin, erityisesti Nancyllä. Mä olin vielä haltioissani siitä, että olen saanut ensimmäisen pysyvän työpaikan. Mä olin reilun kuukauden siellä Kansasissa yksinäni, etsin meille asuntoa ja Nancy valmisteli muuttoa sinne. Ja sinä aikana hän oli tutustunut kävilleihin, tähän pariskuntaan, joka omisti sen ison tilan, jonka mailla tämä mökki oli. Ystävystyi heidän kanssa. Heidän mäksikoira alkoi asua meillä. Oli Bluein kaveri. Itse asiassa alkoi asua meillä sen takia, koska se pystyi huiputtamaan meitä ja syömään meidän tappamaan ja syömään meidän kanoja. Meidän sitä tietämättä. Käytiin toistemme luona. Kävelit kävi kerran. Vanha pariskunta Roy ja Joy kävi kerran Kansasissa meidän luona. Ja me käytiin lähes joka vuosi Woodstockissa. Laitettiin koirat autoon. Mäksikoira ei koskaan, koskaan kerinnyt siellä käymään, koska se kuoli. Ja yleensä oltiin siellä viikonloppu tai pitkä viikonloppu. Vanhemmat oli välillä aika huonossa kunnossa, Roy ja Joy. Ja he sitten kuolivatkin pari vuoden kuluttua siitä. Ja heidän poika Lindsay, semmoinen suurikokoinen, jättikokoinen lihansyöjä, aikamiespoika, isännöi tilaa ja isännöi meitä. Todella lähes parisataakiloinen. Näkyy maisema Woodstockissa, oli tämmöistä piikkipensaikkoa, puoliksi aavikkoa. Yksi paikallinen viljelijä yritti siellä kasvattaa kameleita. En tiedä, miten sen projektin kävi, mutta ainakin muutaman vuoden hän piti siellä kameleita. Tässä me ollaan ajamassa kotiin, kohti Kansasia. Olikohan siitä 350 kilometriä matkaa. Ensin Townsvilleen ja Townsvillesta sitten jatkettiin Kansasiin. Siinä oli välillä muun muassa Inhamin kaupunki, joka on yksi tunnettuja suomalaispaikkoja. Voi sanoa, että Queenslandin suomalaiskeskus. Siellä oli paljon näitä sokeriruoan viljelijöitä. Mekin tunnettiin sieltä ainakin Erkkilän perhettä, joka oli sinne asettunut suorastaan suku, laajennettu perhe. Minä kävin Woodstockissa viimeisen kerran vuonna 2013 kävellessäni Kansasista Townsvillen kautta kohti Brisbanea, Queenslandin rannikon hauki, tai siis poikki, pohjoisesta etelään. Silloin siellä ei enää asunut Lindsay. Hän oli töissä muualla, kävi vaan viikonloppuisin hoitamassa tilaa. Vanhemmat olivat kuolleet. Se oli jäähyväisreissu Woodstockille. Kauniit muistot ovat jäljellä. Where's my bag? Anyway, it's too late now.